Tervetuloa työministeri Tuula Haataisen tiedotustilaisuuteen ulkomaalaislain uudistuksista. Hallitus esittää lain 5 lukuun muutoksia, jotta työvoiman maahanmuutosta tulisi sujuvampaa. Esitys on juuri annettu eduskunnalle. Tilaisuuden aluksi ministeri Haatainen kertoo uudistusten tavoitteista. Tämän jälkeen TEMin maahanmuuttojohtaja Sonja Hämäläinen kertoo tarkemmin lakiehdotusten sisällöstä. Ja näiden puheenvuorojen jälkeen medialla on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Ja tästä tilaisuudesta tulee myös tallenne valtioneuvoston YouTube-kanavalle ja verkkosivuille. Ministeri Haatainen, olkaa hyvä. Hyvät median edustajat, tervetuloa tähän tiedotustilaisuuteemme kuulemaan, miten ulkomaalaislain uudistukset sujuvoittavat oleskelulupaprosesseja ja työperusteista maahanmuuttoa. Seuraava dia. Suomi tarvitsee lisää osaajia. Maahanmuutolla ja kansainvälisten osaajien liikkuvuudella on entistä suurempi merkitys Suomen hyvinvoinnille ja kilpailukyvylle. Suomen työikäisten määrä vähenee ja väestönlisäys tapahtuu nyt maahanmuuton kautta. Osaajien saatavuus on eri selvityksissä tunnistettu yhdeksi suurimmista yritysten ja muiden organisaatioiden kasvun ja myös kansainvälistymisen haasteista. Ilman riittävää maahanmuuttoa ja työvoiman tarjontaa ja pidemmällä aikavälillä myös työllisten määrä, niin ne tulevat työvoiman tarjonta ja työllisten määrä tulevat olennaisesti laskemaan. Tällä on suuri vaikutus taloudelliseen huoltosuhteeseen, kestävyysvajeeseen ja Suomen kykyyn houkutella investointeja. Hallituksen tavoite onkin vähintään kaksinkertaistaa työperusteinen maahanmuutto vuoteen 2030 mennessä siten, että kestävyystiekartan edellyttämä 50 000 työperäisen maahanmuuttajan kokonaislisäys toteutuu. Tavoitteena on, että vuoden 2030 jälkeen lisäys on vähintään 10 000 työperäistä maahanmuuttajaa vuosittain. Seuraava dia. Tähän kalvolle, joka nyt näkyy, niin on koottuna hallituksen toimia työperäisen maahanmuuton sujuvoittamiseksi. Nämä vuosiluvut ja kuukaudet kertovat, milloin uudet lait ja palvelut tulevat voimaan tai käynnistyvät. Ja kuten tästä näkyy, tämän päivän aiheena olevat ulkomaalaislain uudistukset ovat vain osa tätä työperusteisen maahanmuuton sujuvoittamista. Käynnissä on laaja kattaus erilaisia toimia, joilla edistämme kansainvälisten osaajien houkuttelua, tänne maahanmuuttoa ja myös Suomeen juurtumista. Tällä hallituskaudella edistämme osaajien maahanmuuttoa työ- ja elinkeinoministeriön ja opetus- ja kulttuuriministeriön koordinoimalla Talent Boost-toimenpideohjelmalla. Keskeisiä toimia ovat osaavan työvoiman houkuttelu, oleskelulupien käsittelyaikojen lyhentäminen ja työn perusteella muuttaneiden asettautumisen ja kotoutumisen tukeminen. Ja haluan tässä erityisesti mainita näistä jo käynnistetyistä hankkeista kaksi kokonaisuutta, Work in Finlandin, eli työ Suomessa, ja Talent Hubit. Alueelliset Talent Hubit, eli tällaiset osaamiskeskittymät, tarjoavat asiakaslähtöistä palvelupolkua kansainvälisten osaajien houkuttelun, rekrytoimisen, asettautumisen ja integroitumisen tueksi sekä yritysten ja kansainvälisten osaajien kohtaamiseksi. Work in Finland puolestaan kokoaa yhteen työ- ja elinkeinoministeriön hallinnon alan, kuten Business Finlandin ja TE-palveluiden tuottamat kansainvälisen rekrytoinnin palvelut. Esimerkkejä palveluista ovat kohdennetut työvoimakoulutusmallit, lähtömaakoulutukset ja rekrytointitapahtumat. Work in Finlandin keskitetty kansainvälisen rekrytoinnin neuvontapalvelu työnantajille käynnistyy jo nyt syksyllä. Se tarjoaa yhden luukun periaatteella tietoa, neuvontaa, ohjausta, kansainvälisten osaajien houkuttelusta, rekrytoinnista, palkkauksesta, oleskelulupaprosessista
ja asettautumisesta. Tähän asti työvoiman maahanmuuton palvelut ovat olleet varsin sirpaleisia ja myös suurelta osin määräaikaisesti tai hankekäytännöillä rahoitettuja, vaikka tarvetta on selkeästi ollut pitkäjänteiselle ja systemaattiselle tekemiselle. Tähän Work in Finland-kokonaisuus on yksi ratkaisu. Ylipäätään on hyvä todeta, että vaikuttavat ratkaisut vaativat aina pitkäjänteistä sitoutumista toimintojen kehittämiseen ja resurssointiin. Tämä koskee koko tätä Talent Boost-ohjelmaa. Myös kansainvälisten opiskelijoiden kiinnittymistä Suomeen työn ja yrittäjyyden kautta parannetaan. Nyt opiskelijoille myönnetään oleskelulupa koko tutkinnon suorittamiseksi sen ajaksi, ja valmistumisen jälkeinen työhakulupa pidentyi nyt 2 vuoteen. Näin me mahdollistamme entistä useammalle töiden löytymisen ja Suomeen jäämisen myös valmistumisen jälkeen. Seuraava dia. Mutta nyt sitten siirrytään tämän tilaisuuden varsinaiseen pääaiheeseen, eli tähän oleskelulupaprosessien sujuvoittamisen kokonaisuuteen nimenomaan ulkomaalaislain osalta. Seuraava dia. Kuten tästä kuvasta näemme, työperusteisten oleskelulupien päätösmäärät ovat tasaisesti kasvaneet, mitä siis hallitus tavoitteleekin. Tätä kasvua voidaan pitää nyt pysyvänä ilmiönä. Näyttää vahvasti siltä, että nämä korona-ajan asettamat esteet työperusteiselle liikkuvuudelle osoittautuivat onneksi väliaikaisiksi. Päätösten määrät palasivat nopeasti sille kasvu-uralle, jonka alku nähtiin jo ennen korona-aikaa. Tämä kasvu kertoo vahvasti tarpeesta oleskelulupakäsittelyn sujuvoittamiselle ja nopeuttamiselle. Kasvavat hakumäärät ovat uusi normaali ja on ensiarvoisen tärkeää huolehtia siitä, että suurenkin hakemusmäärän käsittely tapahtuu nopeasti, että se on sujuvaa kaikille ja myös laadukasta. Seuraava dia. Nyt on saatu tuloksia aikaiseksi. Työperusteisten oleskelulupahakemusten käsittelyajat ovat laskeneet merkittävästi tämän hallituskauden aikana, kuten tästä kuvasta näkyy. Kuvassa näkyy keskeisimpien työperusteisten oleskelulupakategorioiden keskimääräiset käsittelyajat viime vuosilta. Sitten seuraava dia. Työperusteisten oleskelulupien keskeiset ongelmat ovat olleet prosessin pullonkaulat ja myös tämä hakemusten kokonaiskäsittelyaika, kokonaiskesto. Hitaat lupaprosessit vaikeuttavat osaajien rekrytoimista ulkomailta yritysten ja myös TKI-toiminnan tarpeisiin, ja ne ovat myös mainehaitta työnantajien ja osaajien keskuudessa. Ja tämä tietenkin vaikeuttaa työmarkkinoiden toimivuutta. Ulkomaalaislain uudistuksilla edistämme oleskelulupaprosessien sujuvuutta, joka on nyt keskeinen tekijä osaajien houkuttelun, rekrytoinnin ja integroitumisen näkökulmasta. Hallitus on asettanut tavoitteeksi, että työ- ja koulutusperusteisten hakemusten käsittely kestäisi enintään 1 kuukauden. Lakiuudistus koskee työperusteisten oleskelulupien koko prosessia. Siihen osallistuvat eri vaiheissa Suomen edustustot maailmalla ja Maahanmuuttovirasto täällä Suomessa sekä lupakategoriasta riippuen myös TE-toimisto, ELY-keskus tai Business Finland. Ja olemmekin tässä uudistustyössä tarkastelleet kaikki viranomaisvaiheet, jotta koko tämä prosessi saadaan sujuvaksi. Lupaprosessien nopeuttaminen on mittava kokonaisuus. Siinä ei ole yhtä taikatemppua. Ja se edellyttää lainsäädännön uudistamisen lisäksi prosessiuudistuksia. Se vaatii eri menettelytapojen kehittämistä ja myös laajaa järjestelmäkehittämistä. Olemme ohjanneet
EU:n elpymisrahoitusta 20 miljoonaa euroa prosessien digitalisoimiseen ja myös viestintään. Investoinnin ohjauksesta vastaa työ- ja elinkeinoministeriö. Seuraava dia. Me tavoittelemme lyhyempien käsittelyaikojen lisäksi myös sujuvampaa prosessia niin työnantajalle kuin myös tänne tulevalle työntekijälle. Tavoitteenamme on, että tämä prosessi on mahdollisimman pitkälle automatisoitu, mikä myös mahdollistaa sekä nopean että myös tasalaatuisen käsittelyn. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämän jälkeen resursseja voidaan kohdentaa myös tehokkaammin niihin hakemuksiin, jotka vaativat enemmän tarkastelua ja selvittämistä, kun hakemukset ensin seulotaan tämän automaation avulla. Päätöksenteossa hyödynnetään viranomaisten rekistereissä jo olevaa tietoa, jolloin esimerkiksi työnantajan taustat on niistä mahdollista selvittää, eikä työnantajan ole yleensä tarpeen toimittaa selvityksiä. Hakijoiden ja työnantajien verkkoasioinnin merkittävä lisääminen on myös keskeistä hakemuskäsittelyn nopeuttamiseksi. Kun tämä kaikki tapahtuu sähköisessä ympäristössä ja paperityö vähenee, niin edellytykset nopealle päätöksenteolle ovat hyvät. Verkkoasioinnin tulee olla mutkatonta ja nopeaa, jotta yhä useampi jättäisi myös hakemuksensa verkossa. Olemme lisäksi selkeyttäneet luvan myöntämisen edellytyksiä ja selkeytämme myös ohjeistuksia, jolloin asiakkaan sekä työnantajan on helpompi liittää tarvittavat tiedot mukaan heti tässä hakemusvaiheessa. Mitä täydellisemmät tiedot hakemuksessa on, sitä nopeammin asia saadaan ratkaistua. Erinomaisena esimerkkinä onnistuneesta kehitystyöstä haluan mainita jo kesäkuussa käynnistyneen erityisasiantuntijoiden ja kasvuyrittäjien pikakaistan. Pikakaistalla erityisasiantuntijat, kasvuyrittäjät ja heidän perheenjäsenensä saavat oleskelulupapäätöksen 2 viikossa, eli 14 vuorokauden sisällä. Asiakkailta saatu palaute on ollut tästä kiitettävää, ja kaikki hakemukset on käsitelty palvelulupauksen puitteissa. Saatavuusharkintaa ei tulla heikentämään eikä poistamaan tässä esityksessä. Se on selvä. Hallitusohjelmassa olemme sitoutuneet siihen, että työperäisessä maahanmuutossa noudatetaan EU- ja ETA-alueen ulkopuoliseen työvoimaan sovellettavaa saatavuusharkintaa eurooppalaisen valtavirran mukaisesti. Seuraava dia, kiitos. Tämän uudistustyön rinnalla pitää jatkuvasti kiinnittää huomiota myös työperäisen maahanmuuton riskeihin. Kuluvalla hallituskaudella ulkomaisen työvoiman hyväksikäytön ehkäisyyn on kiinnitetty merkittävästi aiempaa enemmän huomiota. Hyväksikäyttö on aina vahingollista uhreille, se on vahingollista työmarkkinoiden reilulle toiminnalle, yritystoiminnan tasapuolisille edellytyksille sekä Suomen maineille. Tekijöille se on kuitenkin kannattavaa liiketoimintaa, kun taas yhteiskunnalle tapausten jälkikäteinen selvittely, tutkinta ja tekijöiden vastuuseen saattaminen on kallista ja aikaa vievää. Siksi on tärkeää, että hyväksikäytön vastaiset toimet ovat nyt myös osa työperusteisen maahanmuuttopolitiikan kehittämistä. Hallitus on tehnyt paljon toimia estääkseen työvoiman hyväksikäyttöä. Nyt esitettävät muutokset ulkomaalaislakiin tuovat lisää työkaluja hyväksikäytön torjuntaan. Ensinnäkin hakemusten riskiperusteinen käsittely mahdollistaa ennakkovalvonnan resurssien suuntaamisen niihin tapauksiin, joissa on selvästi ilmassa hälytysmerkkejä. Työnantajalle määritellyt selkeät vastuut mahdollistavat selkeämmät seuraamukset myös rikkomuksista. Myös Migri saa oikeuden, siis Maahanmuuttovirasto saa oikeuden pidättäytyä hakemuskäsittelystä työperusteisissa luvissa niiden työnantajien kohdalla, jotka ovat toistuvasti laiminlyöneet velvoitteitaan. Hallitus on aiemmin säätänyt uhrille mahdollisuuden irtautua hyväksikäyttävästä työnantajasta ilman, että hän menettää oikeutensa oleskella maassa.
Ulkomaalaistaustaisten työntekijöiden neuvontaa on myös tehostettu ja viranomaisyhteistyötä parannettu ja tähän resursseja on lisätty. Hyväksikäyttö ilmiönä kuitenkin tuntuu muuttavan koko ajan muotoaan, eikä varsinainen hyväksikäyttäjä aina ole työnantaja, vaan usein joku kolmas taho, joka esimerkiksi on järjestänyt työntekijät tänne Suomeen. Siksi tarvitaan jatkuvaa seurantaa ja valmiutta kehittää uudenlaisia ennaltaehkäiseviä ja myös korjaavia toimia. Työ- ja elinkeinoministeriö on asettanut myös pysyvän neuvottelukunnan ja jaoston seuraamaan ja valmistelemaan hyväksikäytön vastaisia toimia. Jaoston erityisenä tehtävänä on valmistella työperäisen hyväksikäytön vastainen strategia, joka on tarkoitus valmistua maaliskuussa 2023. Summatakseni vielä tähän loppuun tätä esitystäni totean, että tämä trendi on selvä. Suomeen tulee nyt entistä enemmän työperäistä maahanmuuttoa ja oleskelulupaprosessit ovat entistä sujuvampia. Uudistustyölle on ollut kova tarve ja nämä tulokset näyttävät erittäin kannustavilta. Nyt esiteltävät muutokset ulkomaalaislakiin tukevat ja edistävät tätä suuntaa, kun läpinäkyvyyttä lisätään, säännöksiä ja vastuita selkeytetään, käsittelyä yhdenmukaistetaan ja viranomaisten päällekkäisiä tehtäviä karsitaan. Samalla huolehdimme siitä, että työperäisen maahanmuuton hyväksikäyttöä kitketään entistä voimallisemmin. Bästa vänner, som sammanfattning konstaterar jag att trenden är klar. Finland får allt mer arbetskraftsinvandring och uppehållstillståndsprocesserna har blivit smidigare. Det har funnits ett stort behov av utvecklingsarbete och resultaten ser mycket uppmuntrande ut. De ändringar i utlänningslagen som nu föreslås stöder och främjar denna riktning när transparensen ökas, bestämmelserna och ansvaren förtydligas, behandlingen görs likformig och myndigheternas överlappande uppgifter rensas bort. Samtidigt ser vi till att motverka utnyttjande av utländsk arbetskraft. Tässä minun osuuteni ja seuraavaksi maahanmuuttojohtaja Sonja Hämäläinen kertoo meille tarkemmin tämän uudistuksen sisällöstä. Kiitos. Kiitos, eli Sonja, ole hyvä. Kiitoksia, voidaan ottaa suoraan seuraava dia. Kuten ministeri tässä omassa puheenvuorossaan totesikin, niin meillä on ollut hyvin selkeät uudistusperiaatteet tähän lainsäädäntöuudistuksen pohjaksi. Se, miten näihin uudistusperiaatteisiin päädyimme niihin nykytila-analyysin kautta. Eli ennen kuin lähdimme uudistamaan ulkomaalaislain työperusteisten lupien säännöksiä, teimme erittäin laajan ja poikkihallinnollisen ja myös sinne asiakasrajapintaan ulottuvan analyysin siitä, että mitkä nykyprosesseissa ovat niitä eniten hidastavia tekijöitä. Me kaikki tiedetään, että ne prosessit tämän hallituskauden alkuvaiheessa oli aivan liian pitkiä, pitkäkestoisia, mutta sen lisäksi, että ne kestivät pitkään, niin olivat myös hakijoille aika lailla epäymmärrettäviä. Ja lisäksi semmoinen erittäin usein toistuva haaste oli, että melkein 80% hakemuksista me joudumme pyytämään lisätietoa, mikä kaikkein eniten hidasti näitä prosesseja. Tämän vuoksi me päädyimme näihin uudistusperiaatteisiin, jotka ministerikin tässä esille nosti. Eli tähän ensimmäiseen käsittelyn yhdenmukaistamiseen meillä täytyy olla erittäin selkeät kriteerit, joilta me hakijoilta pyydämme, jotta he tietävät sitten, miten näitä hakemuksia mahdollisimman selkeästi täytetään. Vastuuden selkiyttäminen, käyn senkin kohta läpi, mitä odotamme työnantajan roolista tässä prosessissa, mitä työnantajalta itseltään. Viranomaisten päällekkäisten tehtävien karsiminen on erittäin oleellinen osa tätä. Kävi ilmi tässä esiselvityksessä, että prosessissa siten, kun se hallituskauden alkuvaiheessa oli, hyvinkin moni viranomainen teki samoja tehtäviä eri vaiheissa prosessia. Oli se sitten ulkoasiainhallinnon työviranomaisten, työlupaviranomaisten tai maahanmuuttoviraston toimintaa, ja nämä on nyt kaikki poistettu. Lisäksi tämä säännösten selkiyttäminen on erittäin tärkeä periaate, sillä kävi ilmi, että kun se laki oli aika niukka,
oli syntynyt valtava määrä oikeuskäytäntöä ja ohjeistusta, ja oli hyvin epäselvää hakijoille, että milloin ja millainen hakemus täytyy loppupeleissä jättää. Tämä hidasti prosesseja paljon, ja tähän lisään liittyy myös tämä läpinäkyvyys. Mä seuraavissa dioissa kerron sitten yksityiskohtaisemmin, että mitä nämä uudistusperiaatteet sitten sisälleen nielevät, eli voidaan ottaa tämä käsittelyn yhdenmukaistamisen dia. Tämä oli meillä ehkä se kirkkaan johtotähti. Hakijan täytyy tietää, mitä hänen täytyy hakemukseensa liittää. Ja tämän vuoksi me lähdettiin siitä, että kaikissa lupakategorioissa on aina perustiedot, riippumatta siitä, minkä tyyppistä oleskelulupaa Suomeen hae. Työntekijän perusteella, kasvuyrittäjänä, erityisasiantuntijana on aina tietyt samat perustiedot. Eli työntekijältä kysytään aina työtehtävät, palkka, palkanmaksukausi ja työaika. Ja sitten puolestaan työnantajalta kysytään työntekopaikka, työsuhteen kesto, TES-kysymykset ja tietoa ammattialasta, jolla työ tehdään. Ja sitten ainoastaan, jos tarvitaan lisätietoja per lupakategoria, niitä pyydetään lisää. Mutta jatkossa kaikissa lupakategorioissa pyydetään nämä. Ja tämä varmasti on omia vähentämään sitä hämmennystä, joka hakijoilla on ollut, kun hakemuksia täytetään. Nämä kohdat A-C, niin ne kysytään sekä työnantajalta että työnhakijalta, ja kohta D kysytään jatkossa ainoastaan työnantajalta. Ja tästäkin kerron kohta lisää, tämä liittyy näihin vastuuden selkiyttämiseen. Me lähdetään jatkossa siitä, että se, joka parhaiten asiansa tietää, eli työnantaja omansa, niin kertoo omat tietonsa ja työnhakija omansa sen sijaan, että kysymme työnantajalta, työnhakijalta työnantajaan liittyviä tietoja. Voidaan ottaa seuraava dia. Tässä juuri tämä vastuuden selkiyttäminen. Siinä vanhassa menettelyssä, kun kaikki tiedot kysyttiin työnhakijalta, hän joutui itse asiassa tiedustelemaan valtavan määrän tietoa työnantajalta, joka sitten kierrätettiin työnhakijan kautta maahanmuuttovirastolle selvitettäväksi. Ja tästä varsinkin johtui se merkittävä lisäselvityspyyntöjen määrä. Eli erittäin keskeinen uudistus tässä on se, että työnantajalle tulee aktiivinen rooli. Työnantaja on se taho, joka Suomeen palkkaa. Työnantaja on se, joka tietää parhaiten sen työpaikan luonteen ja sisällön, ja joten kysymme sen häneltä. Ja työnantaja on myös se taho, joka tietää parhaiten, onko hän työnantajavelvoitteensa täyttänyt. Toki emme luota yksinomaan työnantajan sanaan, vaan käymme jatkossakin sitten läpi ne kriteerit, joiden perusteella sitten lupia voidaan myöntää. Ja tähän liittyy nimenomaan tähän työnantajalta kysymiseen myös tämä velvollisuuksista säätäminen. Kun jatkossa säädetään selkeästi nämä velvollisuudet, niin voidaan sitten säätää mahdollisesti myös seuraamuksia työnantajalle. On entistä helpompaa laajentaa pidättäytymispäätöksen käyttöä maahanmuuttovirastoon, kun meillä on selkeät kriteerit siitä, mitä työnantajan pitää lupahakemuksessa ja käsittelyssä tehdä. Ja jos hän näin laiminlyö nämä velvoitteet, niin sitten voidaan myös pidättäytymispäätöstä käyttää, aivan kuten ministeri totesi, uudistuksena jatkossa myös maahanmuuttoviraston kohdalla. Voidaan ottaa seuraava dia. Erittäin oleellinen uutuus tässä on työnantajan sertifiointi. Kun me tehtiin tätä esiselvitystä, me katsottiin muiden maiden käytäntöä, ja melkein kaikissa erittäin nopea lupamenettelyn maissa on käytössä jonkin kaltainen työnantajan sertifiointimenettely, ja niinpä me otettiin tänne Suomeenkin. Ja se ajatus tässä taustalla on se, että ne työnantajat, jotka rekrytoi erityisen paljon, he pääsevät tällaiselle luotettujen työnantajien listalle, mikäli nämä tässä diassa esitetyt kriteerit täyttyy. Eli oman pääoman täytyy olla positiivinen tällä tarkastelujaksolla, joka on 3 vuotta. Lisäksi vahvistetun tuloksen täytyy olla vähintäänkin 1 vuotena positiivinen. Liikevaihtoa pitää olla 1 000 000 euroa vuodessa, keskimäärin vähintään. Ja lisäksi myös tarkastellaan sitä lupahistoriaa, eli myönnetty vähintään 10 työperusteista oleskelulupaa. Tämä sertifiointi ei tarkoita sitä, että on helpotettu niitä edellytyksiä, joita työnantajalta varmistetaan ja tarkistetaan, vaan tämä tarkoittaa sitä, että kun ne on kerran tarkistettu tällaisilta paljon rekrytoivilta työnantajilta, mikäli nämä kriteerit täyttyy, niin sitten jatkossa, kun tämä sama työnantaja hakee työnhakijoita Suomeen, niin näitä ei joka kerta tarkisteta uudestaan, ja tämä nopeuttaa sitten varmasti menettelyä merkittävästi. Tässä taustalla oli sellainen selvitys, että oikeastaan noin 50 yritystä, jotka rekrytoi eniten, niin noin olikohan peräti 1/4 työvoimasta, joka Suomeen tulee, niin menee näihin 50 eniten rekrytoivaan yritykseen, jolloin on huomattava prosessiekonominen säästö, että me ei joka kerta tarkisteta sitä uudelleen.
On toki mahdollista, että jos työnantaja sitten stiplun tekee, niin tämä sertifiointi voidaan peruuttaa. Eli mikäli työnantaja ei täytä näitä velvollisuuksia enää tai on syyllistynyt työnantajan rikkomuksiin tai muihin tällaiseen moitittavaan menettelyyn, niin sertifiointi voidaan sitten peruuttaa. Sertifiointi on voimassa 2 vuotta ensimmäisen kerran ja sitä voidaan sitten jatkaa 3 vuodeksi. Voidaan ottaa seuraava dia. Erittäin oleellinen, niin kuin tässä ministerin puheenvuorossa ja itsekin sanoin, oli tämä viranomaisten päällekkäisten tehtävien karsiminen. Eli me tehtiin selkeä analyysi siitä, mitä ulkoasiainministeriössä tapahtuu, mitä tapahtuu työlupaviranomaisessa TE-toimistossa ja mitä maahanmuuttoviranomaisessa. Ja etenkin toimeentuloedellytysten tarkistaminen, monia muita edellytyksiä tarkistettiin useamman kerran useampaan otteeseen. Ja nyt me ollaan tehty selkeäksi ne roolit, kuka viranomainen tarkistaa mitä tietoa missä vaiheessa. Ja kävi ilmi myös siinä vanhassa prosessissa, että näitä lisäselvityksiä saatettiin ihan samasta asiasta kysyä monta kertaa eri viranomaisen tahosta. Ja tämä päällekkäisyys, kun karsitaan, niin saadaan sitten tietysti huomattavasti nopeammat prosessit. Tämä tietojen siirron ja automatisaation rooli on merkittävä, eli verottajalla on tämmöinen VHS-selvitys, velvoitteiden hoitoselvitys, josta me saadaan jatkossa tietää, onko verovelkaa, onko työnantajavelvoitteet hoidettu, onko mahdollisia liiketoimintakieltoja ja muuta. Me voidaan automatisaatiolla tarkistaa nämä, eli me ei tarvitse jatkossa enää työnhakijalta kysyä näitä, jotta hän selvittää työnantajalta, vaan me saadaan nämä viranomaisten välisellä tiedonsiirrolla ja automatisaatiolla selvitettyä. Myös tuolta tulorekisteristä tulevaa tietoa niin voidaan jatkossa viranomaisten tietojen siirrolla selvittää, eli tämä nopeuttaa hyvin paljon. Lisäksi semmoisissa tilanteissa, jos me tiedetään, että vaikka yleinen järjestys- tai turvallisuuskysymykset edellyttää, että henkilö ei myönnetä lupaa, niin maahanmuuttovirasto voi tehdä suoraan päätöksen. Ei tarvitse tehdä jatkossa TE-toimiston tai ELY-keskuksen osapäätöstä, ja tämäkin nopeuttaa merkittävästi. Lisäksi tuo etäkuulemisen mahdollistaminen on iso nopeuttava asia. Maahanmuuttovirasto voi itse tehdä haastatteluita ulkomaille etäkuulemisella. Niitä on toki jo tehty nykyäänkin pilotteja, mutta me voidaan sitäkin volyymia lisätä, jolloin sitäkin kautta me päästään tällaiseen enemmän yhden pysähdyksen taktiikkaan. Se viranomainen, joka päätöksen tekee, on myös se viranomainen, joka haastattelun tekee. Ja tätä kautta päästään sitten myös nopeuttamaan. Voidaan ottaa seuraava dia. Säännösten selkiyttäminen on myös oleellinen osa tätä. Näistä, mitä jo äsken puhuin, niiden lisäksi meillä on ollut aika paljon semmoisia säännöksiä, jotka ei ole ollut riittävän selviä nykytilassa ja ne on aiheuttaneet sitten hämmennystä sekä lain siellä hakijakentässä että muissa viranomaisissa. Eli nyt me ollaan tehty hyvin selkeäksi se, että minkä tyyppistä työnteko-oikeutta minkäkin tyyppiseen työlupaan liittyy. Eli siitä ei voi jatkossa sitten enää epäselvyyksiä tulla. Lisäksi näitä ulkomaalaisrikkomusta koskevaa säännöstä on tarkennettu. Työnantajan toimeksiantajan velvollisuuksien näissä tällaisissa ketjutustilanteissa, alihankintatilanteissa, näitä säännöksiä on tarkistettu. Mutta yksi, mihin mä pysähdyn, on tuo erityisasiantuntijan lupaedellytysten tarkentaminen. Eli erityisasiantuntijakin on jatkossa oma lupakategoriansa, jolloin on omat selkeät kriteerit ja omat selkeät menettelyt. Ja lisäksi on säädetty tämä palkkaraja hyvin selkeästi, että mikä se on. Se on bruttopalkkana tuo 3300, tämä 79 euroa, ja tämä tarkoittaa sitä, että jatkossa näitä luontoisetuja ja muita ei enää palkkaa hyväksytä, eli sieltäkin jää sellaisia tulkinnallisia erimielisyyksiä pois. Voidaan ottaa seuraava dia. Tämä onkin viimeinen dia, joka summaa tämän koko kokonaisuuden, eli käytännöllisesti katsoen niin me ollaan lähdetty siihen, että kun sen vanha laki tai nykyinen voimassa oleva laki oli kohtuu niukka ja johti erittäin isoihin soveltamis- ja tulkitsemisohjeiden nippuihin, niin näistä luovutaan ja viedään lain tasolle selkeästi ne säännökset, että ne on selkeitä, yksiselitteisiä ja ne mahdollistaa sen, että hakijat voi tehdä oikeaan osuvan hakemuksen mahdollisimman täydellisenä heti alkuvaiheessa ja päästään näistä lisäselvityksistä pois. Ehkä tähän voisi summata tämän, eli kiitokset. Kiitos esityksistä. Nyt on tosiaan medialla mahdollisuus esittää kysymyksiä sekä etäyhteyden välityksellä että täällä paikan päällä. Ja tässä vaiheessa vielä muistuttaisin, että tästä tilaisuudesta tulee tallenne ja olemme työ- ja elinkeinoministeriön verkkosivuilla julkaisseet tiedotteen hallituksen esityksestä ja sen tiedotteen liitteenä on myös tämän tilaisuuden esitysaineisto. Mikäli kysymyksiä ei esitetä,
niin kuin tällä hetkellä vaikuttaa, niin siinä tapauksessa voimme päättää tämän tiedotustilaisuuden. Eli kiitos kaikille lähetystä seuranneille. Kiitos. Kiitos.